missään niitä vähintään joka. Siellä on tommonen. Mulla katsottiin sinne päin. Siellä on tommosia. Sitten on lempulaudella. Syömä. Joo, sinun vuoro on seuraavaksi. Istu siihen nyt. No, nyt me tiedetään kaikki tästä näin. Ne on vielä kuuntelemassa. Kato ne kuva. Näytetään se. Kato, jos mä teen näin, niin vaikka paremmin auki. Nyt toi. Sama toi. Kato. Ja siellä on tosiaan vaatteita. Me peruutetaan. Hei äiti, mutta... Joo, ei kun mä niin on. Mennään vielä vähän taaksepäin. Ja täällä on. Siellä. Ja täällä on. Ai joo,